Moi vaan ja tervetuloa uuden seikkailuni pariin. Tällä kertaa olemme saapuneet Kupravan hylättyyn kaupunkiin Latviaan. Kupravan kaupunki on hylätty vuonna 1992 Neuvostoliiton romahdettua ja nähtävästi tämän kaupungin hylkääminen liittyy jotenkin neuvostojoukkojen vetäytymiseen sekä tämän tehtaan sulkemiseen. Eli toisin sanottuna ihmiset menettivät elinkeinonsa, kun kommunismi väistyi ja kapitalismi astui kehiin. Melko huonoon kuntoon tämä paikka kyllä pääsi. Saa nähdä, että onko täällä oikein mitään ihmeellistä katsottavaa edes. Ja on niin pusikoitunutkin, että oikein tiedä, mitä kautta näihin tehashalleihin kannattaisi mennä. No, mitähän tästä tehashallista voisi sanoa katsojille? Iso on kokoinen, niin kuin Kimi sanoi tuossa. Ja no, tää on iso tehashalli. Tässä on valmistettu jotain tuotteita silloin aikoinaan. Ja ei tästä enää niin kuin jäljellä kuin tämmöisiä tiilikasoja. Paikalliset tykkää käydä selkeästi juopottelemassa täällä, että täällä on vähän joka paikassa niin tyhjiä kaljapulloja ja tyhjiä viinipulloja ja jotain muutakin viinapulloja. Selkeästi näitä myöskin käytetään tommosena kaatopaikkana. No tännehän on tietenkin kaikki paskat hyvä varastoja vai mitä? Että se niistä ympäristöasioista. Lähdetäänkö kiipeämään Kimi tuonne ylöspäin? Lähettä. Katsotaan, että uskaltaako näitä kiivetä. No ainakin alkumatka. Päästään varmasti menemään. Eikä tämä rösähän on aika jykevän näköiset tämmöiset betoniportaat. Ja siellähän näkyy olevan ihan raudotukset ja kaikki. Niin. Ja kato Antti menee edellä niin. Niin, oikeastaan se pitäisi aina mennä niin päin, että se, jolla ei ole kameraa, niin menee etumaisena. Koska tässä kuvatessa on hankala katsoa, että mihin sitä aina kenkänsä laittaa. No, mennään vielä ylöspäin. Ehkä vähän muuttuu mielenkiintoisemman näköiseksi tämä ikku. Parhaat palat on täällä ylhäällä luultavasti. Niin, no tehashallit ei ollut mitään kovin mielenkiintoisia, mutta tää on jo huomattavasti mielenkiintoisen oloinen paikka. Täällä alkaa olla vähän niinku näköalakin. Montakohan kerrosta tässä oikein on? Aika monta. Tää on melko korkea rakennelma. Hui, kato. Vielä päästään ylöspäin. Noin jylhät maisemat alkaa olemaan. Ja Antilla on jaskat housut. Nyt alkaa vähän niinku innostua tässä videossa, että tähän mennessä oli vähän semmonen plahkokemus, mutta nyt alkaa tulla pientä semmoista kihelmöintiä mulle. Katsotaan mitkä maisemat. Häh? Tuolta päästään menemään sitä mitä me tavoiteltiin. Jos Ei saatana. Semmoisen. Nyt on vähän huonompikuntoisen näköinen lattia. Mutta komiat on kyllä maisemat, täytyy sanoa. Mihin kävelle. Katsokaa YouTube-väki, niin nyt on kaunista. Aika korkealle päästiin kiipeämään. Pannaan tarkennus vielä tuonne horisonttiin, niin miksi se tarkentaa minuun tämä aika monta? No niin, siellä. Ollaan nyt varmaan parikin metriä korkealla. Ainakin. Pikkusen onkin mito lattia ja rösähtänä. Niin on kyllä vähän jo. Ja tuonne pitäisi lähteä. Tuosta pääsis tunnelia pitkin seuraavaan rakennukseen ja ollaan tosissaan ja helvetin korkealla. Uskalletaanko me mennä? Kyllä me uskalletaan. Meinaatko? Joo. No on mulla rohkea kaveri mukana. Mehän Kimi ekana. No mistä te Kimi oikein menit? Se iso latta, sitten se seuraava iso latta. Voi. Tässä pitää muuta, mutta kun täältä jos tippuu, niin tippuu kyllä melko korkealta. Otti Kimi tämän kameran tuosta? Kuvakin samalla. Kuva. Selvisit Antti. Niin on, mutta Kimi, katsotaan miten korkealla me ollaan. Se pörri. Kato. Niin ollaan. Tää? Ollaan helvetin korkealla. Ei kato ihan tuohon. Me ollaan puolivälissä tuota tornia, mikä tuo on tuossa. Mitä torne? Tuo mikä näkyy tuo pyörä. Niin tuo 3-kerroksinen kerrostalo tuossa vieressä, niin sehän on puolet pienempi kuin missä nyt ollaan. Varmaan 6-7 kerros. Tai matalampi. Ei hitsi minkä näköinen. Tuossa on kans vähän noita maisemia teille. Niin tuolla on noita jättimäisiä tehashalleja ja me ollaan täällä jossakin huipulla. Tästä pääsis tosissaan kävelemään tuonne vastepäät olevaan tehashalliin, jos vaan rohkeus riittää. Jos lattiakunto on hyvä. No, jos lattian kunto on huono, niin silloin tipahtaa saatana tuonne maahan, mutta jos rohkeus riittää, niin voi kävellä. Kimi, No? miltä nyt tuntuu? Mennään vaan. Eikö jännitä yhtään? No vähän. Minua ainakin jännittää aika paljon.
On tää niin hurjan näköinen paikka. Onko pehmeä? Ei, kun siis tarkoitan tästä, mutta... Niin siinä hiekkaa päällä. Siinä se Kimikin vähän kopittelee. Onko pehmeä? En tiedä. Ei. Kyllä me Kimi ollaan semmoisessa paikassa, että ei me lähdetä kyllä... Ei me lähdetä kuule itseämme särkemään tuon. Tehdäänpä siirtyminen sinne seuraavan tehashalliin niin maata pitkin. Kimi tuossa äsken sanoi, että ei tunnu mukaan yhtään miltään, mutta kyllähän sillä puput tuli pöksyyn niin kuin minullakin. Nyt tuli puput pöksyyn. Lähdetään alaspäin. Niin mennäänpäs tästä sitten sisälle kahtomaan, että mitä täällä oikein on. Eli tää on nyt se kaikkein isoin tehashalli, mitä täällä on. Ai saateri, kun joutuu pihan näin menemään ryömimisasenteen. No. Tää on se kaikkein isoin näistä tehashalleista ja ei täälläkään enää mitään ole jäljellä. Hirveä veden tipotus kuuluu joka paikasta ja jotain tämmöistä punaista hiekkaa täällä sisuksissa on. No mitä Kimi sanoo, lähdetäänkö helvettiin? Lähdetään tonkin maan seuraavaan paikkaan. Tässä on sitten tämä Kupraavan asukaskeskittymä. Eli tämä Kupraavan keskusta on täynnä tämmöisiä hylättyjä kerrostaloja, mutta osassa näistä kerrostaloista on kuitenkin vielä asukkaita. Ja täällä on myöskin joitain omakotitaloja, missä selkeästi asutaan. Mutta suurin osa näistä kerrostaloista on täysin autioina, täysin hylättyinä ja täysin huonossa kunnossa. Mitä muuten veikkaat, että onkohan nuo ikkunat ja kaikki niin myyty jonnekin tai otettu johonkin parempaan käyttöön, koska tässähän ei ole missään niin kuin havaittavissa esimerkiksi lasinsiruja ja samaten se ikkunoiden reunoissa, niin näissähän ei ole lasinsiruja ollenkaan, että ei näytä siltä, että ne olisi niin kuin hajotettu. Veikkaan, että ne ikkunat ja karmit on varmaan otettu pois mahdollisesti. Se voi olla ja tuossahan muuten on noita parvekkeiden lattioita jäljellä. Ja... Niistäkään on mitään jäljellä. Ei, niistäkin on. Ehkä ne kaikki otettu sitten hyötykäyttöön silloin Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen, kun kaikesta on varmaan ollut aika iso pula. Huomaatko, kylpyhuoneen laattoikin on vain joku laatta tuolla seinällä? He niin muuten on. Kylpyhuoneen laatatkin on irrotettu. Ja tämänkertainen videomme alkaa olla tässä. Minkälaisia tuntemuksiakin tämä paikka herätti sinussa? Ihan mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen? Joo. Minä kyllä muistelin, että sua tulla aikaisemminkin niin jännitti niin paljon, että tuli pupupöksy. No se oli itse asiassa ihan mielenkiintoinen, kun kiivettiin sinne ylös, mutta kun ei sitä tiennyt, että missä kunnossa on se lattia sillä hirveän korkealla, niin... Minusta aina oli kaikkein parasta just se, kun kiivettiin sinne ja varsinkin alun pitäen, kun oli semmoinen aika surkea fiilis, että ei yhtään kiinnostanut tämän alueen koluaminen, kun tämä ei näyttänyt kovin kuumoselta, mutta sitten kun kiivettiin sinne, niin tulikin yhtäkkiä semmoinen pikkupoikamainen seikkailija fiilis ja sitten kun mentiin sinne ylös ja päästiin sinne tunneliin, niin ei sitten uskallettukaan mennä, että tuli ihan mahan pohjassa semmoinen fiilis, että ei saatana, että en mä kyllä tuonne mene, että nyt ollaan liian vaarallisissa paikoissa. Mutta kiitos, että katsoit videon. Muista tykätä, muista peukuttaa ylös tai alaspäin ja muista laittaa kanavatilaukseen ja muista kommentoida. Ja se on tältä kertaa moi moi!